Hei, hei arvoisa videon katsoja. niin nyt tulee aikamoinen uutinen. Minä palaudun YouTubeen, kyllä. En pidä edelleenkään politiikasta, mitä se yhtiö tai no, yhtiön osa tekee, mutta meillä on LBRY:ssä paljon teknisiä ongelmia tällä hetkellä ja mä kuitenkin haluan tehdä videoita sillä tavoin, että niille löytyy myös katsojia, vaikkei se nyt ole kaikista tärkeintä aina. Mutta nykyään videot mulla on alkanut menee vähän siihen suuntaan, että mä todellakin teen niitä videoita muille myös kuin vain itselläni, että ei ole vaan semmoista niin kuin päivittäistä tallentamista ynnä muuta. Kyllähän noita vaihtoehtoja tietenkin olisi sitä BitChutea, olisi ja Peertube, mä voisin tehdä itse omia instansseja omille palvelimille, mutta mä tiedän kuitenkin suunnilleen sen, että mitä YouTubessa tehdään ja mitä ei. Ja kuitenkin, tää ei kuitenkaan tarkoita sitä, että mä lopettaisin LBRY:n, ei missään nimessä, vaan siis kyllä LBRY saa kaikki videot edelleenkin ja tulee aina saamaan niin kauan kuin palvelu on olemassa ja se taatusti on pitkään olemassa, koska se on protokolla. Mutta YouTubeen tulee myöskin sit videot jatkossa ja mä ylläpidän YouTuben kanavaa ja mä yritän jollakin tavalla vähän rakentaa sitä yhteisöä sit siellä puolella myöskin. Erityisesti nyt siellä YouTuben puolella, niin olette vähän jäänyt paitsioon tosiaan joo, ja en tiedä, joskus pitää tehdä erilaisia kokeiluja, ja mitä mä nyt olin vuoden, suunnilleen puoli vuotta, ainakin puoli vuotta, niin poissa tuolta YouTubesta, niin se on testiä, siis se on, tämmösiä pitää kokeilla, erilaisia juttuja, ja ikävä kyllä LBRY ei ole vielä siinä tilassa, että se olisi luotettava videon jakelija. Ja YouTube on kuitenkin tehokkain. Niillä on esimerkiksi soittolistat, mitä mä arvostan todella paljon. Että mä pystyn organisoimaan sitä mun sisältöä siellä kanavalle. Että ei kaikille tarvitse luoda omaa kanavaa. Että tuo kanava julkaisee ton kaltaisia videoita ja tämästä taas toisenlaisia, että kaikki löytyy soittolistoista ja ne on tavallaan hakemistoja tai albumeita sitten näille aiheille. Mut joo, nyt mä olen jälleen YouTubessa ja ette muuten usko, mutta mä olen harkinnut myöskin sitä, että mä signaan itteni Facebookiin. Instagramissa mä ilmeisesti kans aloitan. Siis tää kuulostaa tosi hurjalta, mutta mä pidän kuitenkin aina kaiken mahdollisena ja mä en halua mennä siihen tilanteeseen, että mä kieltäydyn automaattisesti ihan kaikesta. Et kunhan mä pidän niin sanotusti kuortit aktiivisena, niin kyllä näissä palveluissa voi olla, mutta tietää mitä tekee ja mitä jakaa. Ja mä en nyt puhu siitä, että mä osallistuisin siihen YouTuben ehtoihin ihan täysin, että jos sieltä jotain tulee, niin sitten ne vie kaiken viekö, koska LBRY on sitten kuitenkin olemassa. Mutta tällä hetkellä pääasiallisena video alustana tulee nyt sitten olemaan YouTube, ja mä saan parempilaatuisia videoitakin, että mä pystyn tekemään 4K:ta, no mä en tiedä, onko tämä nyt tarpeellista 4K:lle, mutta enpä nyt vaan muuten vaan, että näin pystyy myös tekemään, niin tääkin sitten avaa ihan uusia mahdollisuuksia näiden videoiden sisällön kannalta. Mut joo, mä pidän teidät kyllä up to date siitä, että mitä tulee tapahtumaan ja näin poispäin. Mutta joo, YouTubessa nähdään. Kiitos vain. Joo, se mikä tuosta jäi tuosta aikaisemmasta klipistä kertomatta, niin nämä mun videot, mitä mä olen tehnyt siinä aikana, kun mä olen ollut poissa YouTubesta, niin on nyt ladattu YouTubeen. Kaikki on siellä.
Ja meillä on nyt 9.11.2020, niin nämä videot tulee olemaan siltä päivältä kaikki, mutta mä olen laittanut kuvaukseen sen alkuperäisen päiväyksen, eli ajatellaan vaikka, että mä oon 30.6. tehnyt videon, niin se näette siinä deskriptin heti ensimmäisellä rivillä sen alkuperäisen oikean niin sanotun julkaisupäivämäärä. Ja mä en varmaan julkaise kaikkea, koska YouTuben pointti on ollut lähinnä sellainen, että jos mut tulisi vaikka 10 videota päivässä, niin se ei välttämättä näytä niitä sitten. Niin mä nyt julkaisen muutamia aina niin kuin per päivä ja yritän sillä tavalla niin kuin antaa teille semmoisen helpon head startin siihen, että pääsette mukaan tavallaan tähän mun video rolliin sitten tai reeliin. Että ei kai siinä. Videoita nyt sitten tulee ja mä oon itse asiassa pitänyt jo ainakin pari kuukauden paussin videoiden teossa muutenkin, että tässä on kaikkea ollut niin paljon, että videoita itsessään ei ole kerännyt tekemään, mutta kyllä me niihin lähdetään nyt ja nyt kun on tavallaan taas semmoinen niin kuin, ettei tule enää sitä, että mietitään sitä, että miten paljon pitää säätää ja keskustellaan ylläpitäjien kanssa ja muuta, että saadaan asiat toimimaan, vaan niin nyt koetaan keskittyä taas pitkästä aikaa siihen videoihin ja sen sellaiseen, että niin kuin, tehdään tästä taas kivaa, ettei se on niin painostavaa. Ellei sitten tietenkin YouTube keksi jotain älyttömiä ehtoja taas sitten, mikäli sitten taas siltä puolelta tuo niitä paineet. Ja sehän oli se ensimmäinen syy, miksi mä sieltä lähdin. Ja niitä videoita voitte käydä katsomassa, ne löytyy sieltä arkistoista kyllä. Että syy sille, että miksi lähdin näin pois päin, niin kaikki on selitetty kyllä. Ja joo, all right. Jatketaan näillä.